No niin, morjesta vaan kaikille. Mun nimeni on Juuso Aaltonen ja aloitin tänä kesänä kesätyöt OP Länsi-Suomen Bebopin konttorissa ja asiakkuusyksikön päässä. Tässä on nyt semmonen rapiat kuukausi vierähtänyt ja paljon on uutta ja jännää opittu ja koettu ja mielenkiintoisia juttuja. Ja elokuun loppuun asti sitten mennään kovalla motilla ja sykkeellä. Tämän lisäksi sitten vielä toimin meidän pankin kesäsomettajana. Eli käytännössä sitten seuraan nyt tällaisena kesiksen silmin sitten, että mitä tämä pankkimaailma oikein tarjoaa ja mitä se konkreettisesti on. Ja siitä minä sitten päivittelen tänne teille sitten Facebookiin ihmeelliseen maailmaan. Joo, mutta tosiaan hei, tää oli nyt tää mun eka videopostaus ja tästä lähtee kesäsometus ja me nähdään taas ensi viikolla uusissa kujeissa vähän eri miljöössä, sen lupaan. Ja mä toivottelen omasta puolestani oikein hyvää juhannusta. Olkaa siivosti, eli pitäkää tolkku päässä ja huolehtikaa kavereista, mutta muistakaa pitää hauskaa. Mä jään tänne vielä nauttimaan Suomen kesästä ja juhannuksesta ja lyön arska päähän ja me kattellaan uusinkujen ensi viikolla. Se on moro!